tää perusrunko on näytetty, niin tässähän on sänky. Ja tämän sängyn saa siis tästä nostettua ihan suoraan, eli se ei ole missään perusteissa kiinni. Ja tänne sängyn alle on tietysti tullut kaikki tavarat. Eli nyt tänäänkin me ollaan kaksin tässä. Eli tähän tulee toinen sänky viereen. Eli tässä pystyy nukkua 2 ihmistä, vaikka ei ole mikään supertilava kämpperi. Niitä on 190 senttiä pitkä ja 70 senttiä leveä. Eli Tokyo Drift-valot on nykyään suoraan sängyssä kiinni. Kun sä haet jotain tavaraa vaikka tuossa sängyssä maatessa, niin sä saat vedettyä tosta, niin ne valasee just tän alaosan. Nää Tokyo Drift-valot, näähän on ihan niinku eye-catcher tässä. Ne on tullut tää ylly siis tähän sänkyyn kiinni. Eli mutta täällä sisällä, niin tää on siis tässä sängyssä kiinni. Tää oli Ikeassa, tää maksoi 20 € Ikeassa. Ja mä jouduin vähän hioa tätä kohtaa, että tää leuka meni tähän hyvin. Mutta tää on siis tosi tukevasti tässä. Tää ei tästä lähde mihinkään. Ja molemmat kohdat on tosi näkyy, että sitä on hiottu vähän tonne sisään se sänky, että sen sai tuohon kiristettyä. Niin tähän mahtuu kaikki perustavarat, puhelimet ja radiot ja tässä on kirja ja nenäliinoja ja muuta. Semmoiset niinku perustavarat saa hyvin säilyttyä tossa. Ihan sama makaaks joku tässä lattialla vai makaaks joku täällä, niin siihen saa hyvin ne. Tää patja ja sitten se on tismalleen tän sängyn kokoinen. Ja lisäksi tämän patjan saa hyödynnettyä nojatuolina. Mä itse asiassa tein siitä puolikkaan päivän töitä just tällä viikolla. Tässä on nyt patja nojatuolina. Tästä jotain saa tehtyä. Täältä auton takaa löytyy virtalähde. Tää on siis newest edition. Ja tää on siis EcoFlow Delta. Uusin, mun mielestä 3 ehkä. Niin 1024 VH ja 1600 wattin teho. Nämä on siis suoraan myös nostettava ulos täältä autosta. Painaa semmonen 15 kiloa. Ja kaikki täällä autossa oleva tavara, kaikki nämä virteimet on sängyssä kiinni ja tää akku on irrotettava ja kaikki tavarat saadaan 5 minuutissa täältä tarvittaessa pois. Sitten meidän ilmastointi, toimivaksi todettu ilmastointisysteemi. Eli täällähän on siis aukeava läppä, kun on vähän auki ohjaamoon, niin tulee tästä ohjaamosta tänne tavaratilaan tai nukkumatilaan siis. Ja tässä on tän ilmastointijärjestelmän moottori. Eli tää menee tähän ihan napsauttamalla. USB:llä toimiva johto, joka tulee kiinni EcoFlowhun. Laitetaan USB päälle. Noin. Nyt kun tästä vaan napsautetaan, se oli äsken jo päällä, mutta napsautetaan päälle, niin se rupeaa viemään sitä ilmaa ulos täältä. Ja silloin kun se vie tätä ilmaa täältä koko ajan ulos, se imee sitä kosteutta, mikä nukkujista tulee. Ne nukkujat tuottaa litroja kosteutta yön aikana. Niin se imee kuivaa ilmaa sisään ja kosteita ilmaa pois. Ja se on tämän auton aktiivinen ilmanvaihtaja, joka on todettu toimivan erinomaisen hyvin. Talvi tulee ja täällä on nytkin aika kylmä. Täällä on muuten tällä hetkellä 9 astetta. Lämmityssysteemi. Niin tää on tämän päivän hankinta, eli lämpöpeitto. Ja tässä on se idea, että tää ei lämmitä koko autoa, vaan tää lämmittää sen nukkujan. Tehotaan 100 wattin peitto. Tarkoittaa, että tää EcoFlow pyörittää suunnilleen näillä eristeillä, mitä täällä seinissä on, Armoflexia ja muuta, niin toimii tosi hyvin. Ja ehkä yleisesti täällä alhaalla on ideana se, että näitä pystyy vetämään tästä tälleen. Ehkä säilytyksen osalta vielä se, että tässä ovessa on sitten roikkuva. Tässä on niinku useampi henkari takeille ja mulle. Ja tässä on tämmönen roikkuva, missä on niinku tulitikut kaasukeitintä varten. Mutta joo, ehkä pääpointtina tässä koko hommassa on se, että tää on niinku vahvasti camping-henkinen auto. Ja tässä on niinku 5 minuutissa mahdollista saada tää täysin tavaran kuljetusta varten. Ja pakettiautona niinku verotuksellisestikin pysyy. Eli tässä ei ole mitään kiinteetä. Toi sänky pysyy tuossa hyvin ilman kuormaliinoja. Mulla on tuolla kuormaliinat kyllä autossa, mutta se pysyy hyvin myös ilman niitä. Eli se on pointtina. Mutta jes, seuraavaksi ruvetaan nauttia illasta. Kiitos Mikko vinkistä paikasta. Hieno paikka. Upinniemi on lähelläkin, niin tulee kotoisa olo.
No niin, tuplasänky. Rabin makualusta tässä ja menee just hyvin tohon käytävälle. Kyllähän siellä on just hyvä kohdalla. Tai sehän selviää. Niin, näyttää ainakin hyvältä. Näyttää ainakin hyvältä. Täällä ollaan. Lähtötilanne on se, että täällä oli 9 astetta. Nyt pistetään lämpöpeitto päälle ja katsotaan miten lämpötila nousee, kun meitä on 2 täällä. Ja tässä on tää on ollut täysillä hetken tää viltti, tää on kyllä lämmin. Täällä on nyt yli 15 astetta jo. Mutta me varmaan mennään kohta nukkumaan, niin palataan aamulla sitten asiaan. Mä luulen, että täällä on aika lämmin yö tulossa. Hyvää yötä. No niin, huomenta. Miten nukutti? Hyvin, oli vähän lämmin. Oli lämmin. Joo, hyvin nukutti. Mut kyllä tänne 2 menee. Ja jos tuolla ei olisi noita kaikkia laatikoita, mitä täällä pidetään, että olisi pelkästään meidän tavarat tuolla alhaalla, niin toi olisi mahtunut ihan hyvin. Ja tosta sais niitä helpostikin, niin vaatteita ja kaikkea. Tosta sängyn alta. Se on sen verran korkea kuitenkin. Noniin. Nyt on auto esitelty ja tollasen se varmasti mun puolesta tulee pysymään aika pitkäänkin, et mun mielestä nyt siinä on kaikki mitä tommonen reissukoti vaatii, eli siellä pystyy hyvin palautua ja oikeastaan nukkuakin aika mukavasti. Siellä on virtaa ja säilytystilaa ja tilaa toisellekin ihmiselle ja kaiken saa 5 minuutissa sieltä myös pois. Meillä on tänään tosi hienot pläänit ja seuraava video alkaa oikeastaan suoraan tästä hetkestä, joten ota ihmeessä kanava tilaukseen niin et missaa sitä. Ja kiitos katselusta. Nähdään ensi kerralla. Moikka!